My Life Omnipod, kaksiosainen insuliinin annostelujärjestelmä. Podlite ja Personal Diabetes Manager, PDM. Podlite on samalla insuliinisäiliö, infuusiosarja ja pumppu yhdessä laitteessa. Se toimii ilman letkua sekä on huomaamaton ja vesitiivis. Se ei sisällä asennettavia osia. Insuliinin annostelu käynnistetään 3 yksinkertaisella toimenpiteellä. PDM ohjaa jokaisen asetusvaiheen läpi, eikä sinun tarvitse huolehtia, että unohtaisit jonkin niistä. Täytä pod-laitteeseen insuliinia, minkä jälkeen järjestelmä täyttyy automaattisesti ja suorittaa useita turvallisuustestejä. Pod-laitteen ja PDM:n välillä on suora yhteys. PDM ohjelmoi pod-laitteen ja ohjaa sitä sekä kerää sen tiedot. Pod voidaan kiinnittää lähes mihin tahansa kehon osaan, kuten esimerkiksi käsivarsiin, jalkoihin, alaselkään tai vatsaan. Sitten vain painat käynnistyspainiketta. Kanyyli asetetaan erittäin nopeasti, vain 5 millisekunnissa. Käyttäjät ovat kertoneet sen tuntuneen vain pieneltä nipistykseltä. Katsotaan koko toimenpide hidastettuna. Pod asettaa pehmeän kanyylin automaattisesti paikalleen ja täyttää sen sekä aloittaa heti perusinsuliinin annostelun. Tässä kaikki siihen saakka, kunnes on aika vaihtaa Pod-laite. My Life Omnipod-laitteen ansiosta elämäsi muuttuu uskomattoman joustavaksi. Pod ei juurikaan näy vaatteiden läpi, etkä tarvitse infuusiosettiä. Voit annostella ateriainsuliinin helposti ja huomaamatta. PDM mittaa myös verensokeritasosi sekä ehdottaa ateria-insuliiniannoksen syötettyäsi siihen ateriasi sisältämät hiilihydraatit. Voit ruokailla kaikessa rauhassa tietäen, että saat juuri sen suuruisen insuliiniannoksen kuin tarvitset, ilman pistosta. My Life Omnipod tekee siitä juuri näin helppoa. Pod-laitteen ansiosta voit huoletta käydä suihkussa ja uimassa, urheilla, pelata, rentoutua, viettää aikaa ystävien seurassa, nauttia harrastuksistasi. Nauti uudesta My Life Omnipod-laitteen tarjoamasta vapaudesta ja anna diabetekselle vähemmän aikaa elämästäsi. My Life Omnipod.